hei. Koska aika monella on ollut ongelmia tietyissä tehtävissä, niin ajattelin vähän demonstroida sitä, miten tehdään tietokantatauluissa liitos itseensä, eli liitos kahden tavallaan saman taulun välillä. Tätä voi käyttää hyödyksi ainakin siellä SQL-tehtävässä 8, toimii myös 10 ja muutamaan muuhunkin. Eli otetaan tämmöinen kuvitteellinen tehtävä, että esiin nousseiden väärinkäytösepäilysten vuoksi seuraan tilintarkastajien valintoja ja niissä tapahtuneita mahdollisia suosimisia, kilpailutussäännösten rikkomisia tutkitaan. Ja ulkopuolinen tutkijaorganisaatio on pyytänyt tietoa siitä, että onko samaan puheenjohtajan aikana käytetty useampana vuonna samaa tilitoimistoa. Tee kysely, jolla tuo tieto saadaan kannasta haettua. No okei, miten tämä lähdetään tekemään, niin tietenkin mietitään, että mistä taulusta tuo tieto löytyy, ja nyt koska me puhutaan puheenjohtajista, tilitoimistoista ja näistä, niin se on year-taulu. Eli lähdetään tekemään kyselyä normaali kaavan mukaan, select from ja where, ja from-osaan tehdään nyt sitten se liitos kahden taulun välillä. Ja koska kyseessä oli year-taulu, niin otetaan siitä yksi instanssi ja annetaan sille rivikalkyylityyppinen muuttuja y1 vaikka. Ja koska liitos itteensä on kyseessä, niin toinen sama taulu ja annetaan sille vaan eri niminen muuttuja. Ja nytten selektiin, tänne voitaisiin tulostaa vaikka y1.year1.share ja y1.accountant. Näillä ei ole nyt niin tarkkaa, koska tehtäväanto ei määrittele mitä tulostetaan, mutta noista pitäisi saada tieto, että näitä niin kuin asioita on ollut useamminkin. Miten asiassa voitaisiin tulostaa tuohon vertailuksi vielä Y2:sta samat? Mitä ei taas saa copypastella? No, anyways, meillä on kaksi vuosi niin kuin taulua tai viittausmuuttuja vuositaulun. Ja koska se on liitos, niin meidän pitää myös tehdä niille yhdistys, eli liitosehto. Y1.jotakin on merkki ja Y2.jotakin, eli joku sarake toisesta ja joku sarake toisesta pitää olla samat. Ja nytten tässä oli ehtona, että saman puheenjohtajan aikana niin sanotaan, että Y1-chair pitää olla sama kuin Y2-chair. Ja silloin piti olla myös sama tilitoimisto, eli niillä riveillä Y1-accountant pitää olla sama kuin Y2-content. Ja sen lisäksi sanottiin, että useampana vuonna, eli Y1-year pitää olla nyt eri suuri kuin Y2-year, ja nuo muuten nämä ehdot pitää olla vuonna 1 ja vuonna 2 sitten samat. Ja kokeillaan tämmöistä, pistää meidän kantaan, mitä tulee. Okei, sieltä tulee, että vuonna 2006 on ollut puheenjohtaja 763 ja account OYJ, samoin vuonna 2004 763 account OYJ.
2005. No siitä tulee tietenkin 2004, kun tuolla on 2005, 2006 ja 2004, 2006, niin 2004, 2005 tulee kans pariksi. Eiköhän tämä tulosta suunnilleen sen, mitä pitääkin. Eli jos katsotaan täältä, niin siellä on kahdella rivillä puheenjohtajana 744 ja sama Peräkylän kirjanpitotoimisto. Ja sitten täällä on kolmena vuonna 763 account OYJ. Eli tällä tavalla me voidaan tehdä kaksi instanssia samasta taulusta. Oli se taulu sitten mikä sisältöinen vaan. Ja voidaan vertailla kahta riviä samassa taulussa tai kahta entiteettiä saman entiteettityypin sisällä. Toivottavasti tästä oli apua ja tulkaa kysymään harjoituksiin, jos jotakin jää epäselväksi.